jää vapaaksi. Se on Ala-Suutari, sen jälkeen Pirttioki. Ei pääse kääntymään kohti maalia. Pitää kuitenkin hyvin pallon. Nyt laukaus! Taitaa olla 4. tällainen loistelija sieltä Torino. Tämä nyt on ihan maailman luokkaa. Mieletön venytys. Mahtavaa pivot. Pirttioki! Hoho, mikä moukari! Verkkohan tuossa melkeinpä repee. Che deve rialzarsi però. Qua. Con la lunga illusione da parte di Kanga trova il gol del vantaggio. Pikkarainen rajapotkussa. Pirttioki, hieno pudotus. Juho Ala-Suutari. Mad Maxin 28-vuotias peluri. Toinen kerta toden sanoo, mutta olipa hienosti pelattu erikoistilanne. Pirttiolta mainio tiputus. Hetkellä hyvin kovassa suosiossa. Hieno maali Pirttioelta! Mikä ratkaisu akaalaiskasvatilta! Ottaa rinnalla haltuun ja tittapo ylähylly by Aleksi Pirttioki! On se komea ratkaisu, että ole enää vaan pitkällä. Joo, jää nyt liiaksi tilaa taakse. Pirttioki ottaa rinnalla haltuun ja sen jälkeen